Heipä hei vaan Miikan kotistudiolta. Tällä kertaa tutustutaan tähän Suito Elite sisätreeneri laitteeseen. Kerro vähän kuulumisia ja katsotaan mitäs muuta tälle videolle vielä saisi sitten juttu aikaiseksi. 2019 ostin tämän sisätreenerin Tomi Kannolta Cyclecenteristä Helsingistä. Siinä oli Vantaalla, oli SM-maraton kisat siellä rantamaratonin yhteydessä. Siellä oli Niemisen Jaakko YMJK-laisia juoksemassa. Käytiin juottamassa poikia ja samalla reissulla sitten haen myös sitten tämän treeneri. Olin kaupoista sopinut Tomi Kannon kanssa aikaisemmin ja sieltä onko mikä Forerunners liikkeestä sitten hain paketin, kohtalaisen painava. Mutta tuli käyttöön silloin ja nyt on sitä aika vähäisellä käytöllä ollut. Olen ajatellut, että voisin tämän myydä eteenpäin. Yksi tuttu Haapalan Matti on ollut vähän kiinnostunutkin, niin ajattelin, että nyt kun ei ole sitten käytössä ollut johonkin pitkään aikaan, niin päivitän tämän ohjelmiston ja laitan silleen niin kuin hyvän kuntoon. Löysin netistä Suito. Siinä on erilaisia sovelluksia. Täällä on joku Upgrado, tämmöinen sovellus. Niin tallennan tuohon puhelimeen, niin joku päivitys pitäisi tähän vielä tulla tuossa melko piakkoin. Tämä oli semmoinen 400 euron tämmöinen kohtuu kevyt sisätreeneri. Ja käytin aika paljon muun muassa tähän Swift-sovellukseen, eli tämmöisen virtuaalipyöräilysovelluksessa käytiin tätä sisätreeneriä silloin. Tosiaan pyörä tulee kiinni, täällä on takapakka, takaosa tulee tähän kiinni ja sitten siinä vaan poljetaan ja hikoillaan sisätiloissa. Tein tosiaan aika paljon treenejä silloin 2019, kun se polvivaiva oli silloin syynä siihen, että ei oikein juoksemaankaan hirveästi pystynyt. Tässä on näitä esitteitä. Suitolta on muitakin. Direto, Riivo, olisiko nykyään jotakin rampa. Tämmöisiä malleja. Saattaa olla nykyään uusiakin tullut sen jälkeen, mutta Suitolla on omat virtuaalipyöräilymahdollisuus näköjään. En tiedä käytinkö tuon, sillä voi jotakin reittejä. Sitten tosiaan tällä Swiftillä on tämä oma virtuaalimaailmansa, että se tarkoittaa käytännössä tietokoneen ruudulta, samalla kun pyöräilet, näet sitä niin kuin tuo maisemaa ja vähän, että etenet jollakin tavalla ja sillä tavalla ehkä sitten sitä moni motivoituu sitten sitä treenejäkin tekemään. Mutta tällainen pieni esittely tähän Suito Elite sisätreeneripyöräily. Nyt tääkin päivitty tää katsotaan pieni hetki. Sain tallennettua sen sovelluksen, se löysi sen täältä. Katsotaan löytyykö tähän päivityksiä, jos löytyy, niin update 1.96 tällä hetkellä taitaa olla. Firmware 191, niin pistetään päivitys. Ilmeisesti se menee sitten Wifin kautta tuohon laitteeseen. Katsotaan. Vilkkuu tuommoinen sininen valo nyt. Eli se on varmaan niinku yhteydessä johonkin verkkoon. Onko sitten tämän puhelimen vai talon verkko jompaan kumpaan, mutta päivittyy nyt kuitenkin. Päivitysprosessi on menossa 33% vasta. Otin tämän ohjekirjankin nyt tässä vaiheessa käyttöön, niin täällä lukee, että punainen tarkoittaa, että siinä on virta. Silloin kun se palaa, niin se on päällä. Sitten tämä sininen valo viittaa, että on Bluetoothin kautta on niinku yhdistetty luultavastikin niinku tosiaan puhelimeen. Jos se vilkkuu, niin se etsii sitä yhteyttä. Jos se tämmöinen yhteyksen, eli on päällä, niin Suito lähettää
Bluetoothin kautta smart traineriin, eli tähän tätä traineriin niin jotakin tietoa. Sitten vihreä valo vielä erikseen tuossa, että okei, eli on tämä ANT-yhteys, ja se lähinnä tarkoittaa tuota sykkeen mittausta. Eli jos on sykevyö, ja on se ANT-yhteys, niin sitten tuo vihreä valo siinä vaiheessa vilkkuu. Tosiaan älytreenaamista, tai tämmöistä kun puhutaan, niin tämä treeneri tätä vastusta, niin se lisää ja vähentää tarvittaessa, se mittaa watteja, jossa on wattipolkimet, sitten syke tosiaan tallentaa, siis se ottaa se sykkeen sitten esimerkiksi 15 tai sitten sinne muihin eri ohjelmiin, mutta nämä on näitä älykkäitä ominaisuuksia. Päivitys päivittyy 50%. Se alkoi vähän niin alusta, mutta jotakin se purkaa nyt varmaan jotakin päivitystä. Eikö se tuli tänne? Update complete. Painetaan continue ja sitten se select the trainer in the list to check for software updates. Tämä nyt on päivitetty tuoreen kuitenkin. Yes, mutta toinen asia on se, että minkä takia tämmöisiä puuhastelen näitä juttuja, niin kun mulla on korona tällä hetkellä, niin ei oikein reenaamaan pysty eikä kannata. Sairastetaan korona niin kuin pois ja sitten sen jälkeen vasta lähdetään treenaamaan. Piti aloittaa harjoituskausi tällä viikolla, eli osallistut Anteron treeneihin ja juosta, mutta nyt tälläkin viikolla siirtyi sitten eteenpäin. Toivottavasti ensi viikolla pystyisi jo ehkä, jos nyt ei normaali treeniä tekemään, niin jotakin harjoittelua kuitenkin. Että tämmöinen syksyn aloitus tämä, että tuli korona. Onneksi on aika lievä muotoinen, ettei mitenkään niinku pahempi. Pientä lämpöä on ollut, ehkä vähän yskittää. Mutta tässä nyt on mennyt useampi päivä tiistaina. Ehkä niin kuin tiistain töiden jälkeen alkoi tuntumaan, tänään on lauantai, niin vieläkin vähän on kipeänä, että aika se tässä menee parantua. Eli te on tosiaan tämä trainerin merkki, tämmöinen joku My E-Training, tämmöinen harjoitusohjelma tai sovellus löytyi myös täältä nettikaupasta. Joo, nämä on ilmaisia sovelluksia, niin tässä vielä käyn katsomassa, löytyykö täältä mitä tietoja. Onko täällä näitä aikaisempia harjoituksia, mitä olen tehnyt tai muuta. Niin, mutta tosiaan täällä niin virtuaalipyöräilijä pitäisi pystyä tekemään täällä näin. Täällä ohjelman kautta. Katsotaan, joo. Nyt se niin kuin yhdistää tämän. Okei, kuin voimamittarin, power meter, eli wattipolkimet, ei nyt tällä kertaa jo, kadenssimittari, joka ei tällä kertaa tämän kanssa, eikä myöskään sykemittaria tai tämmöistä laitetta tällä kertaa. Täältä tosiaan löytyy tietoja. Jos Matti, joskus Hapala Matti, jos nostatte haluat niin käyttää, niin tässä vähän sulle samalla vinkkiä. Eli tämä suitu suosittelee käyttämään omaa treenisovellusta My E-Training. Ja täällä silleen voisit tehdä, lähteä jotenkin treeniä tekemään, että tuosta ottaisit vaan ilmeisesti jonkun video, jotakin niin reittiä rupeisit vaan ajamaan, niin se olisi sillä selvä. Tietenkään nämä ei ole kaikki ihan ilmaisia. Ja vähän niin kuin tämä Swift on sitten toinen vastaavanlainen tämmöinen treenisovelluspalvelu. Tämän mukaan silloin kun mä sen ostin, niin sai 2 kuukautta ilmaiseksi sitä käyttöä. Siinä on se ilmaisversiokin olemassa, mutta kun vähän maksaa, niin saa lisää juttuja siihen. Tuossa on pari videota
tuossa, olisiko tuossa, mitä mä silloin pari vuotta sitten tein sisäpyöräilystä, niin tähän laitan linkit vielä mukaan. Muuten tämmöinen sisäpyöräilyesittely tai treeneriesittely tässä vaiheessa. Mukavaa päivän jatkoa. Moi!